No niin, tehdään pikainen päivitys, mitä tänään on tullut tehtyä. Eli on täällä Seinäjoella ja kävin tuossa Elisa Shopitis. Hommasin uuden luurin. Ja tämmönen Samsung S4 4G Plus. Tää mun aikaisempi on tää S3. Ja rupesi jo niin vituttaan se jatkuva pätkiminen ja kaikki. Vaikka mulla oli custom ROMi sisällä ja sehän nopeutti sitä jo paljon, mutta silti se oli niin hidas. Hitaan oloinen, että ajattelin, että ostetaan uusi. Tää on tosiaan tää uudempi versio tästä S4 ja tää musta, mikä on tämmöisellä nahkaluuk-takakuorella. Tämähän ei hirveästi niin kuin S5 eroa. Pikkusen parempi suorituskyky S5, mutta käytännössä niin pieni oli ero, että mä ajattelin, että mä otan mieluummin tämän, kun se on paljon halvempia. Silleen, tällä varmaan pärjätään ainakin vuosi taas. Mutta tällaista nyt ollaan tässä Seinäjoen Prisman Parkiksella, käyn hakemaan tuolta vähän evästä ja jatkan matkaa sitten. Sellaista tänään.